Morjesta vaan kaikille. Joulukalenterin 3. luukkua mennään. Tänään ollaan Matruskan kirpputorilla. Reilusti tavaraa vauvasta vaariin. On taidelasia viimeisen päälle. Kirjaa löytyy vaikka joulupukin konttiin, lastenvaatteita, ihan kaikkea. Kaikkea pientä kivaa. Tuolta löytyy tommonen tuottajanurkka, kotimaisia lähellä tuotettuja käsitöitä ja esineitä, tuotteita. Sieltä löytyy näköjään myös omistaja Marjo, rakkauden maskottinsa keskeltä. Moi! Moi! Onko sulla Marjo jotain sanottavaa? Tervetuloa Matruskaan! Kiva kun pääsitte kiertelee. Täällä on tosi paljon tällä hetkelläkin tavaraa ja joululahjaksi teille, kaikille asiakkaille, halutaan tarjota siivouspalvelu ilmaiseksi koko joulukuun. Eli me siivotaan sun puolesta sun pöytä joka päivä. Pääset itse helpolla nyt vaan myymään. Tervetuloa! No niin, ei paha. Huomenna